ja Oskar Merikannan Kesäillan valssi. Näyttelyyn. Sitten tuli pitkä tauko ja tässä sitten nyt ollaan uusien kovien kanssa. Samojen 18 vuotta sitten avasin täällä näyttelyn. Se oli itse asiassa tossa semmoinen iso sireenityö ja avasin sen tosiaan niin, että olen kukkien keskellä kasvanut tyttö. No, kukkia on edelleenkin, kannuja, lappuja, viestejä, valohämyä ja samoin kukkien keskellä on kasvanut Mauri-veljeni. Tosin hän ei ehkä sitä kotia nyt niin kukkatarheksi kokenut, mutta jotain herkkyyttä sitten on hällekin sieltä koitunut kas, en ole runot varsinkin Hiitäjän virsiä on hänen lempirunojaan. Kun sain idean tehdä Maurista kuvan niin, ja kerroin sen hänelle, niin ensimmäinen kommentti oli, että kunhan et sitten siitä tee yhtä tummaa kuin oli äidin kuva. Mutta tummahan siitä tuli. Tulkaa vähän tänne päin. Ei voi mitään. Ja niin Mauri sanoi, että jos tulee tumma kuva, niin varastoon menee heti. Ja maalleena mä sen kovasti aloitin. Mutta ei voi mitään. Siis mä tummensin. Kunnes mä olin niin kuin tyytyväinen siihen värin syvyyteen, että mikä siihen sitten tuli. Kasvoihin olen mielestäni saanut hyvin pilkkeen silmäkulmaan, mikä Maurilla on, ja tuo hyvän tuulisuus. Ja työkalut siinä pöydällä niin kertoo hänen monista käden taidoistaan. Siinä on nyt kyllä sitten muitakin juttuja vielä. Aikoinaan, siis että sain kuvaan jotain myöskin tämmöistä nostetta, niin siinä on ikään kuin viinipullo, missä lukee mökäöljy. Mauri nimittäin teki aikoinaan viinejä ja se on ollut nimeltään mökäöljy. Se on vähän tullut iso. Sitten täällä lukee muuten vielä yhdessä kohdassa, niin siis tässä on se Eino Leinon runo, että hyvä on hiittäjän hiidellä, kun ystävä hän on myötä. Ja tuolla lukee pokarpete. Ja pokarpete tarkoittaa sitä, että kun olin pikkutyttö ja hain postia postilaatikosta, niin mähän siis ihailin tätä veljeni yli kaiken. Joo. Ja sitten kun tuli pokarpete, niin nyt on tullut pokarpete Maurille ja mä kiikutuin nopeasti. Eli pokarpete tarkoittaa puukarpeette kirjoitettuna. Mutta enhän mä pikkutyttönä tiedä, mikä ihminen pokarpete sitten on. Että siinä on nyt sitten veljeni ja sitten
Mauri sanoo muutaman sanan. Oi, oi. Hän tuli äkkiä. Äkkiä yllätään. Täytyy sanoa niin kuin meidän Ahtisaari presidentti, joka on saman ikäinen kuin minä, että eräässä uuden vuoden puheen jälkeen hän sanoi, että minä olen tasavallan presidentti valitettavasti. Mun täytyy sanoa, että mä olen Mauri 80 valitettavasti. No niin, joo, kyllä voisin sanoa, että varmasti kukkien keskellä kasvettiin, kun isät toi joka lauantai kukkia kotiin. Sylyllisiä. Niin. Ja tota, minä nyt en niin kukista paljon ole perustanut silloin nuoruudessani. Ja tota, työelämä vei sitten niin, että ei siinä tullut paljon harrastettua mitään. Sitten kun mä en ollut ihan 60 vielä, niin mä sitten kyllästyin työntekoon ja sanoin edes menee vaimolleni, että mä jään nyt eläkkeelle. Niin hän kauhistuneena sanoi, etkä jää, mitä sä sitten teet? Mä sanoin, että no minä keksin sulla jotain tekemistä. Ja tuolla on nyt sitten puukkoja. Tässä on kaiken näköisiä kippuja, mitä mä teen, niin niillä kaikilla puukoilla on periaatteessa aina joku tarina, kun mä oon niitä tehnyt, niin se on semmoinen yksinäisen miehen puurtamista, niin siinä tulee ajateltua kaiken näköisiä. Niin tota, ensimmäisen puukon, kun mä tein, niin olin Iittalassa naivistien näyttelyssä ja siellä mä sitten sieltä ostin jostakin kojusta puukon terän, tein puukon. Janne poikani sanoi, että eihän tuo puukko on mikään, jos ei siinä ole tuppea. Sitten mä neuloin tupeen ja tota, enkä ollut saanut minkäännäköistä ohjausta koko näihin hommiin. Siitä tuli sen näköinen, että niitä ei sitten kehtaa näyttää, se on kyllä tallessa. No mikä jos en mä hommaa itselleni pajaa. Mulla on paja täällä Sammatissa ja Helsingissä mä teen sitten kahvat ja tupeet. Siinä tämä sitten on. No niin. No niin, Mauri teatti 80 tosiaan tammikuussa, niin nostakaa me malli Maurille. No.